minä en osaa tangoa, en tanssia, rummuilla osaan hiukan lyödä tangorytmiä, mutta tämä on täysin keksitty tarina, kaunokirjallinen, fiktiivinen tarina 35-vuotiaasta tangofriikistä, joka käy helsinkiläisissä tanssiravintoloissa tanssimassa ja pitää koko elämänsä tarkoituksena nimenomaan tangoa. Toinen asia, mitä hän yrittää toteuttaa, on se, että hän välttäisi naisia 36 ikävuoteen asti, jotta hän voittaisi Platonin, joka julisti, että naiselle intiimikontakti on suositeltava 24 vuoden iässä, miehelle 35 vuoden iässä. Ja tämä minun Virtanen-niminen sankarini yrittää voittaa Platonin tällä pidättyvyydellään. Euroopan unionin jäsenmaiden ulkoministerit allekirjoittivat lokakuussa 1997 Amsterdamissa sopimuksen, jonka sisällöstä oli sovittu kesäkuun huippukokouksessa niin ikään Amsterdamissa. Vaikeiden neuvottelujen jälkeen aikaansaadussa sopimuksessa jäivät monet tärkeät asiat sopimatta. This view of Scott Parazynski at the docking module of the Mir space station. Avaruusasema Mirillä on ollut useita ongelmia, jotka kuitenkin aina on ratkaistu. Lokakuussa amerikkalainen astronautti ja venäläinen kosmonautti tekivät 5 tunnin avaruuskävelyn korjatakseen laitteita. Mir on määrä hylätä lopullisesti ensi vuonna. The man-made debris environment which surrounds the Mir as it flies in a high inclination orbit of 51.6 degrees. У нас все так будут, то это в 2 раза больше времени. It's either going to be fun and... I frutti le che la gradiscono, ecco, no, questo è un largo vittorio. Questo è il senso non è che mi piaccia o meno, mi diverte, mi diverte. Io sono venuto perché era un'occasione stupenda per vedere questo veramente cabaret selvaggio, diciamo. Maamiinat ovat kaikkialla maailmassa tehneet rammoiksi tuhansia ihmisiä. Nobelin rauhanpalkinto annettiin kansainväliselle maamiinojen vastaiselle kampanjalle ja sen organisoijalle, yhdysvaltalaiselle Jody Williamsille. We, being the international campaign to ban landmines, have thrown our full support behind the Ottawa process. Monia kuukausia raivonneet metsäpalot synnyttivät vaarallista savusummoa Indonesiassa sekä vuoden 1997 puolella että tänä vuonna. Hey!
Lokakuun yönä ammuttujen poliisien surmapaikalle kertyi nopeasti kukkatervehdyksiä ja kynttilöitä. Baltian maiden ja Yhdysvaltain presidentit allekirjoittivat tammikuussa maiden välisen perussopimuksen, jossa Yhdysvallat muun muassa lupaa tukea Baltian maiden pyrkimyksiä liittyä NATOon. Valkoisessa talossa pidetyssä allekirjoitustilaisuudessa olivat presidentti Clintonin vieraina Iron Lennart Meri, Liettuan Agildas Ratauskas ja Latvian Guntis Ulmanis. Suomen ulkoministeri Tarja Halonen tapasi Israelin vierailullaan lokakuussa palestiinalaisten presidentin Yasser Arafatin Ramallahin kaupungissa. Halonen ja Arafat keskustelivat muun muassa Euroopan unionin mahdollisuuksista vaikuttaa Lähi-idän vaikeassa rauhanprosessissa. The discussion we had was consisting first of course the peace process and the possibilities to go further. And I had my message from the Mondorf meeting, which was the meeting of the foreign ministers of the European Union during the last weekend. Etelä-Afrikan presidentin Nelson Mandelan entinen vaimo Winnie Mandela oli ihmisoikeusrikkomuksia tutkineen totuus- ja sovintokomission kuultavana. Häntä syytettiin pahoinpitelyistä ja taposta. Komissiota johti entinen arkkipiispa Desmond Tutu. Joulukuussa pidettiin Kiotossa suuri ilmastokokous, jossa päästiin sopimukseen teollisuusmaiden hiilidioksidipäästöjen lievästä alentamisesta. Useimpien asiantuntijoiden mukaan sopimus ei kuitenkaan riitä hillitsemään kasvihuoneilmiötä. Mielenosoituksia järjestettiin muun muassa Australian ja Yhdysvaltojen nuivaa ympäristöpolitiikkaa vastaan. Mitä minä teen for you and for?
Euroopan unionin maiden päämiehet tapasivat joulukuussa Luxemburgissa. Huippukokouksessa sovittiin muun muassa unionialueen talouspoliittisesta yhteistyöstä. Kokouksessa oli mukana myös presidentti Martti Ahtisaari. Se on mukava poika tuo teidän Topi. Joo, niin on. Topi kertoi, että sinä olet kovasti pihkassa minun. Moi sellaista. Ei pidä paikkansa. Taitaa Topi olla enemmän pihkassa kuin minä. Mutta sinäkin vähän. No en minä nyt tiedä. No toisaalta tietysti. Mikäpä siinä. Tuletteko te ensi kesänä uudestaan? Ei varmasti. Uitto ei ole sovelias paikka tuon ikäiselle pojalle. Tai no, ehkä se sitten kuitenkin. Kreikassa sytytetty olympiatuli tuotiin joulukuussa Japaniin. Luovutustilaisuudessa oli läsnä pääministeri Hashimoto. Naganon talviolympialaiset pidettiin helmikuussa, mutta liekin sytyttämistä testattiin olympiastadionilla heti tulen saavuttua. Pääministeri Paavo Lipposen ja historian opettaja Päivi Hertzbergin häät tammikuussa olivat medialta suljetut mediahäät. Morsiusneitona oli Hertzbergin tytär edellisestä avioliitosta. Helsingin vanhassa kirkossa järjestetty vihkitilaisuus keräsi runsaasti yleisöä kirkon ulkopuolelle. Mimi Daniel Roy Jarab Moi naaba kwamba
Me olemme eurooppalaisia. Kuinka paljon krääsää raahasimmekaan Roomasta, mitä kaikkea Brittein saarilta, eikä Sorbonnestakaan tyhjinkäsin palattu. Moskova opetti meidät sinkkiämpärille, Tukholma teki meistä sisäsiisteen. Tämä on korutonta kertomaa. Me olemme eurooppalaisia. Meidän kansallishymnimme on hampurilaisten katupoikien laulu. Siinä on leima. Made in Germany. Yes! Sikaria poltetaan siten, että aluksi on syytä tarkistaa, että sikari on avattu, eli sen kiinni ollut pää on leikattu auki tai nappastu kynnellä siitä pois se lakki. Sitten se sytytetään sieltä päästä, joka oli jo valmiiksi avoinna. Sytyttäminen tapahtuu rauhallisesti, samoin kuin itse polttaminen. Sikaria ei kiskota sillä tavalla kuin savuketta, vaan sitä poltetaan rauhallisesti, verkkaisesti. Ehkä 3 haikua minuutissa riittää pitämään sikarin elossa. Savua ei myöskään kiskota keuhkoihin missään tapauksessa. Se on emäksistä, jos sitä kiskotaan keuhkoihin, alkaa yskittää. Siis sitä kierrätetään suun ja nenän onteloissa ja nautitaan ennen kaikkea aromista, tuoksusta ja mauista. Niitä vivahteita on sikarissa tavattoman paljon. Sikari on puhdas luonnontuote, mutta se on siinä mielessä samanlainen tuote kuin viini, että se onnistuu keräämään itsensä muita makuja ja voi maistua pähkinältä, vaniljalta. Se voi maistua erilaisilta hedelmiltä, hunajalta ja niin edespäin. Se tulee sikarin valmistusprosessin myötä. Osa mausta ihan samalla tavalla kuin viinissäkin tarttuu sikarilaatikosta, jotka on yleensä setripuisia. Niissä tapahtuu semmoisia merkillisiä prosesseja, jotka tunnetaan vain hämärästi, niin kuin viininkin osalta. Sinne vain tulee sitä makua. Sikarin kehittyy tällainen oma bukee, tällainen makuviuhka.